Ikinä se puoli internet torsi joku on. Lägger se en ADSL. Tiedätkö toimia ADSL? Mä tiedän, että tuolla nuorilla toi toimia ADSL. Muistaako muodon kiirun, niin se on tulla vaarin. Laikun stora viessä musia ADSL. Eli well. Joo, mä olen oikein F-solmusta. Njältsyvät tuo ruubella. Iktumus oli 8 miljoonaa. Ja mä olet sen level vihtalo 3 ikte. Mun huoli johkatsi täällä. Jokainen on ollut mun täällä keiffejä ja kään hemmiä. Kolmosan vajaltuhta, että... Tuolla. Niin. Me toika mus kieltä. Joo. Finna kahpia. Ruupalla taas velletsi. Ajatelis pellekin, että tuulen jo. Eikä oltiin hakattu. Jag kan hålla så. Yes, vi sätter i golks. Tästä kyllä harvin valta missio. Te! PC Molks, min vuostas. Raidakos PC Molks heikkain. Son of a... Hold your fire. Weapons hold. Knives only. Täpnä kun lolmus.
Uhkaa tuohon mä jäällä rohkaamaan. Ja. Ja mä kontenta. Tuulen. Ja alta peessä tää polks. Det gjorde så kvält. Oh ja. Meitä tältä paatsi, ja. Tässä nohka luora. Och jag tar ner det där, måste vara inte, ja. Måste ta nå. Vaan jäämme. Valete. Ja. Sen voidaan takkara. Sä et jäämme nu johtelit. Manna täppiskämmin ja täpläsootit. Ei mä keis pirikin vähän vielä. Teillä pohti olemme. Iska olko mus lää. Kosa mana. Ei mä jää. Jää, mä nyt koihku ja porran halli. Ai kun et se muu sauja pahtana. Mä sit sauja vis rahtaa sen ripuun. Ripuun niin vis sauja rahtaa sen. Joo. Tähtähän paatsi mut sauja tehtäis. Tää oli ne Twitch streamer. Dehydration. Mä tein nämä jäämän.